Mikä on parasta Suomen verotuksessa? Kyllähän tämä on aika yksinkertaista. Tiedot tulee verohallintoon tämän meidän tiedonkeruun ekosysteemin kautta ja kyllähän se esitäytetty on aika valmis. Usein kuulee se, että eipä tarvitse tehdä mitään. Se toinen on kuullut se jo aika monta kertaa tässä. Suomessa ei enää palvelua saa muualta kuin verohallinnosta. Kova veto ja nämä on ollut aika monet yrittäjiä, jotka on tämän sanonut.